Mä tykkään siitä, että meidän koulussa on välituntitoiminnassa käytettävissä pelivälineitä, että me voidaan pelata välillä. Meidän koulussa on hyvät opettajat. Puolestaan. Mä tykkään meidän kouluruuasta. Puolestaan. Meidän koulussa on hyvä, kun on hiljainen tila. Ja lisää portaita. Mä tykkään meidän koulun valinnaista. Meidän on hyvä, kun lähdetään sen pois. Meillä on portaat. Meillä on hissi. Meillä on jäljellä.